Kello on 2.05. Tästä lähtee käyntiin. Keski-Eurooppa ITV. Well, well, who is there? Mister, did you sleep? Nope, too fucking early. Oh, fuck's sake. Mä veikkaan, että me molemmat vihataan näitä aamuherätyksiä. Do you agree? Are you a fan of early flights? No. Okay. Me neither. Vielä joskus tulee se päivä, kun mä aloitan nää matkapäiväkirjat sillä tavalla, että vitsi on tulossa hieno reissu. Ei mitään huolia eikä murheita, mutta se ei ole vielä tää. Viime kerralla selvisi se, että tämä meidän kattojärjestö Phil olisi ottanut omiin nimiinsä meidän tilaaman kelkan. Eikä siinä sitten loppujen lopuksi mitään, koska he kuitenkin sanoivat, että me saadaan käyttää sitä tulevilla leireillä. Mutta kaikista uusin muutos on nyt se, että he tuossa ilmoitti, että Suomen joukkue ei saa kelkkaa käyttöön. Kysyttiin miksi. Todettiin myös, että näin nopealla varoitusajalla ei pysty saamaan mistään muualta kelkkaa. Ja he totesivat, että ei vaan, että Se nyt ei vaan onnistu. Sitten väännettiin ja käännettiin ja sitten he asettivat ehdon, että no okei, jos Suomella on juniorijoukkue myös, niin sitten te saatte yhteiseen käyttöön. Mutta toi nyt on selkeä kiristys, koska ne tietää, että meillä ei ole junioreita. Et on vain minä ja Tristan, jotka tuplakelkkaa tarvii. Ja tää on jotenkin niin naurettavaa, mutta nyt vaan pitää niellä tää kaikki. Toistaiseksi. Meillä on muutama veto menossa, että jos me saatais joltakin tiimiltä lainaa. Ja mä todella nyt uskon ja luotan ja toivon, että Innsbruckin päädyssä me saadaan tähän jotain selkeyttä. Me lähtee lento 10 minuutin päästä ja ois kiva mennä tekemään muutakin kuin katsoa vaan maisemia. Mut eiköhän nää kaikki selviä tossa. Kohta. Olisihan tää vähän tylsää, jos kaikki olisi niin selkeitä, mutta tätä se on. Tähän tulee muuten ihan pikku joulutori. Hemmette, kun oltais täällä kuukausi myöhemmin, niin sais pikku boostit. Heiti pikku leukaa kassalla, niin upgrades auton, niin katsotaan minkälaista tuli. Että oliko hyvät vai huonot jutut, että meniks yksi pukala alaspäin vai ylöspäin? Tämähän on tää klassikko, kun ei tiedä mihin mennä, niin sit pitää vaan ränkätä näitä. Ei ainakaan toistaiseksi näy vielä missä. Tämmönen tuli. Pitää kuvata vaan eka nää kaikki naarmut, ettei saksalaiset mitrot vedä välistä. Hei, morjesta. Pikku kevät täällä autobaanalla. Ei nopeusrajoituksia. Onks tää hienompaa, hei? Noi. Kato. How do you think about Tristan? Gotta love the Autobahn. Tältä näyttää meidän todennäköinen olympiamesta. Eihän tää nyt mikään Milano korttina, mutta otetaan tääkin vastaan. Todennäköisesti täällä siis käydään noi Italian olympialaisten ohjauskelkkailut, kun tää on italialaisten kotirata. Tieteet tietää. Ekana kun saapuu mestoille, niin pitää tarkistaa, onko täällä bedbugs. Ristus on ollut kyllä pitkä jo
tämäkin reissu. Siis en paljon taas ajatellut, että minkälainen käsikirjoitus tässä on ennen kuin paikan päälle tuli. Mutta me saatiin, kun saatiinkin kelkka täksi viikoksi lainaan. Kiitoksia latvialaisille. Aivan mielettömän ystävällisiä tyyppejä. Noin silleen, että hei, meillä on tää varakelkka ja tottakaa siitä. Ja sit päästään siihen mitalin kääntöpuoleen. He ei kerinyt meidän kanssa tekee muutoksia, koska ymmärrettävistä syistä ne ei ihan samanlaisia asetuksia kuin meillä. Ja me saatiin sitten pari apupoikaa Filistä. Ja jos katsoit edeltävän videon, niin tiedät, ketä tyyppejä ne on. Eli ne on sieltä kattojärjestystä. Ja aika nopeasti kävi ilmi, että he on vähän niinku vasten tahtoa tässä meidän kanssa. Mä kysyin vähän apuja. Se oli silleen, että he tekee. Ja sitten mä ajattelin, että mä videokuvaan tän, että mä osaan sitten ensi kerralla tehdä itse. Niin siinä kohtaa, kun mä aloin videokuvaa, niin toinen tiputti hanskat tiskiin ja sanoi, että jos sä meinaat kuvata, niin sit saat tehdä itse. Ja suuttu. Ja mä sanoin, että ei, että en mä sitten kuvaa ollenkaan. Että mä olisin vaan halunnut ottaa talteen, että mä pystyn ensi kerralla itse tekemään. Ja sit sen jälkeen hän ei enää puhunut, mutta mä ajattelin, että okei, että nyt jätetään tää tähän, että ei pahenneta tilannetta enää ollenkaan, että nyt meillä on kelkka ja pidetään sitä kynsiä hampain kiinni, että saadaan se kuntoon ja päästään tänään testaamaan. Mutta joo, tällaista taas! On tää kyllä. Siis mä sanoisin, että tästä saisi niin hyvää viihdettä. Toivottavasti joskus päästään ihan telkkariinkin vääntää tätä dokkaria sillä tavalla, että saadaan salakuvattua kaikki. Mutta nyt ei auta kun nielasta toi, keskittyy kaikkeen hyvää, joka on se, että täällä on ihan hyvä sää. 12 astetta lämmintä, aurinko paistaa. Siis täällä on niin vihreätä. Ja katoppa, aamukaffeet täällä, jos kahvia siis joisi. Kyllä maistuu. Mut joo, täällä me nyt ollaan meidän Airbnbissä. Täältä se näyttää ulkoa. On symppismesta. Innsbruckin semilähistöllä. Kuudet meillä on ensimmäinen lasku. Sitä ennen meidän pitää vielä hoitaa parit valjaat silleen hyvän mittaisiksi, koska ne on ne, jotka pitää meidät tuossa päällekkäin. Ja siis mun täytyy sanoa, että mä ajattelin, että mun ja Tristanin välissä olisi joku levy. Mut siinä me ollaan sit aika tiiviissä tunnelmissa. Ja pistetään tähän kuva, niin porukka voi vähän alkufiilistellä, että kumpi meistä on top ja kumpi bottom osasto. How do you feel with friends? Jos tästä joku repii vitsiä, niin... Yksi asia ei muutu, se että kun tänne rinteeseen tulee, niin on aina kylmä. Oli ulkona sitten miinus 50 tai plus 7. Ehkä se on vaan se jännitys, mikä tekee, mutta eka laskun jälkeen ihan varmasti tasoituu. Tossa on meidän pulkka. Ja tästä me lähdetään. Junior startti. Tavoitteena tämän viikon aikana päästä ihan ylös asti. On taas uusi rata, niin joutuu lähteä rakentelemaan alusta. Plus, että ekaa kertaa lähdetään testaamaan. So, our first run together, it's going to start in 5 minutes. Good night. Mä yritin yhdellä sanalla kuvailla tätä päivää. Ei ehkä painajaismäinen, mutta kaoottinen. Me ollaan siis nyt oltu hetken aikaa kämpille. Meidän ensimmäinen sessio jäi yhteenlaskuun. Niin kuin tuossa äsken nähtiin, niin kaaduttiin. Se kuuluu lajiin. Mut toi oli aika vaarallinen, koska se kelkka, mikä meillä on, niin osoittautui, että se on ihan liian pieni. Normaalisti kun tuossa kaadutaan, niin sieltä sitten saa kädet pois ja muuta. Mut esimerkiksi Tristanille jäi kädet sinne mun jalkojen alle. Mulle jäi jalat jumiin, eli me ei pystytty kääntämään sitä kelkkaa. Ja tämän takia sitten me oltiin naamat sitä jäätä vasten joku parikymmentä metriä. Suoja kiitos pysy visiirit, mutta kyllä pelästyttiin. Ja siis meille sanottiin, että ei tuolla kelkalla nyt ei saa enää tänään vetää. On kyllä niin turhauttavaa. Oikeesti kesällä kaikki näytti niin hyvältä, että meillä on tulossa mittatilaus. Kelkka. Sitten sattumusten kautta sitä ei tullutkaan meille. Nyt saatiin onneksi lainaa toinen kelkka, mutta totta kai se oli liian pieni. Että se puristaa niin kuin mua reisien kohdalta, joka tekee sen, että mun polvista nilkkaan osa ei mene tarpeeksi matalalle. Ja tekee myös sen, että Tristanin kädet ei mahdu täysin. Että se heittää vähän liikaa se painopiste. Ja kun me ei rehellisesti tiedetä, mitä me voidaan tehdä tolle. Me yrittää huomenna fiksata jotenkin penkkiä, nostaa sitä vähän korkeammalle, katsoa, onko se mahdollista ja sitten kokeilla keskiviikkona laskua, koska meillä sattuu olemaan huomenna
aamuvuoro. Meidän on pakko skipata se, koska me päästään pajalle vasta sen aamuvuoron jälkeen. Ja kolme muutenkin puhetta siitä, että laskut on tosi tosi vähissä, niin näihin ei olisi varaa, mutta minkäs teet? No mutta toivotaan, ettei jää pannukaan, koska mä päivittelen. Nyt nukkuu. Mitä? Huomenta. Olin alkamassa peseen hampaitani. Tsiikasin nopea ikkunasta ja... Kyllä kelpaa. Oh, ilma on raikasta ja jotenkin kotosa fiilis, kun täällä haisee sen verta hevosen paska. Mitä nyt tapahtuu seuraavaksi, niin me mennään pajalle katsoa, että saataisiko me toi meidän kelkka käyntiin. Tai siis toimintaa. Pitää nostaa pikkasen penkkiä, että mä jotenkin mahtuisin paremmin, mutta sit toisaalta ne jalansijat, niin se ei vaikuta niihin, mutta katsotaan. Katsotaan myös, että päästäänkö me lähteä. Tosta pitäis... A few moments later. So, is there any good news for us? Absolutely no good news. We're gonna focus on just doing some singles for Janne and I'm gonna coach, but the sled doesn't work for us. It's too small and it's not ours, so we'd have to pay a bunch of money just to have a sled that's not even right to fix it, which wouldn't make sense because next year we would have to have a different sled anyway. So best bet is just to have Janne do some single sliding, figure out what we're doing and go from there, I guess. But what can you do? Definitely. Mitä me voidaan tehdä siis? Nyt juttu on sillä tavalla, että sitä penkkiä ei pystytty siirtämään. Ne on kaikki ihan niinku täpissä ne asetukset. Ja mä kysyn, että mikä on se ykkössyy. Niin yksinkertaisesti mulla on liian isot jalat tohon. Ja siis toi kelkka kun on latvialaisilta lainassa, niin sit me ei pysty sitä leikkaamaankaan. Ja se olisi vähän riski myös, koska sitä ei tiedetä, että auttaisiko se yhtään vaiko ei. Eli viime leirin tavoin jännitystä single-kelkkailua luvassa. On tää kyllä melkoinen työmaa. Että no onneksi saadaan sinkkukelkka lainaa. Onni onnettomuudessa, että yksi meidän joukkueesta sairastui ja ei ole paikalla. Niin. Nyt sitten sitä. Tristan koutsaa ja mä meen tonne mökkeen. Trying to feel the ice. Tai näin. Oikeesti tää huvittaa, kun joka ikinen kerta, kun mä painan rekkiä ja aloitan kuvaa, niin joka ikinen kerta se kulma, millä lähestytään näitä asioita on se, että jotain on mennyt pieleen. Taustalla aukeaa Innsbruckin olympiahalli. Toimii tämän viikon pumppipyhättä. Toi. Kävi vähän tää jalat ihan vaan kiusalla, niin kun ei kuitenkaan mahdu siihen kelkkaan. Tässä pitää joltain fitness-influencerilta kysyä, että miten noi treenejä oikein kuuluu kuvata, koska mä en vaan yksinkertaisesti kehtaa. Että jos siinä oli sellainen tilanne, että kukaan ei kato ja kukaan ei ole lähestyvillä, niin sit uskaltaa laittaa toi kännykän tohon. Se on ihan sama kotisuomessakin. No joo, ehkä kerta toisen jälkeen menee parempaan suuntaan. Mut niin, huomenna tosiaan yksilökelkkailua. Me tehdään sillä tavalla, että Tristan valmentaa mua. Mä tarvii enemmän sitä semmoista jään tuntemista. Ja kyllä se on myös sit raha-asia. Viime kerralla puhuttiin niistä vouchereista. Niin kävipähän silleen hassusti ilmi, että meidän voucherit on jo käytetty. Meille sanottiin, että niitä on vähän, mutta me ei täytetä, että niitä on näin vähän, että niitä ei ole tällä reissulla yhtään. Joka tarkoittaa sitä, että mehän ei tonne mäkeen päästäs. Mutta tässä kun ollaan kulisseja takana tehty ihan törkeästi duunia ja soiteltu puheluita ja pakotettu ihmiset näkee meitä, että voidaan kertoa, mitä meillä on sanottavana, niin me saatiin sovittua, että me maksetaan jokainen lasku erikseen. Ja se on siis hieno juttu, koska nyt meillä on rajattomasti laskuja, mutta se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi tämän viikon aikana mä laskin, niin mä joudun maksaan noin 1200 euroa, 1100 euroa, vähän niin kuin turhasta, koska kaikki muut maat saa noin laskut ilmatteeksi, koska niillä on niitä vouchereita. Mutta tähän on totuttu. Suomalaiset joutuu maksamaan 10 kertaa enemmän ja tekee 10 kertaa enemmän duunia. Toivottavasti tämä maksaa takaisin. Mutta nyt kaupan kautta pelaa vähän plekeä ja sitten nukkuu. Mä kattelin tuossa äsken, että mitä kaikkea videoita mä oon tänään kuvannut, niin hyvin huomaa sen, että jotenkin mä ajattelin mun päässä kaikki tosi selkeästi ja sit mä unohdan
tosi tärkeitä asioita mainita. Mutta esimerkiksi tuossa äsken, kun mä puhuin niistä vouchereista, niin nehän oli siis niitä tikettejä, millä kaikki pääsee laskemaan. Ja meillä kun niitä ei ole, niin siksi tämä ratkaisu. Ja kun mä puhuin siitä, että raha syistä ehkä huomenna silleen vaan yksi laskee, niin jos mietitään, että ehkä kun tonni, 1200 menee niihin lippuihin, niin sitten jos yhtäkkiä me oltaisiin kaksin tuolla silleen eri aluksissa, niin sitten se on tietenkin tuplana, niin tässä joutuu vähän pallottamaan. Mutta ei auta kuin mennä tutimaan ja huomenna sitten katsoa, että minkälainen rata se oikein oli. Kuvittele, yksi lasku kahteen päivään. Ja huomenna vähän lisää. Öitä. Tältä näyttää aika pitkälti mun aamupala. Pähkinöistä rasva, rahkasa tai tällaisista puddingeista protsku. Kreatiini ja kalmaksöljy ja monipitsku. Ja puurosta hiilari. Sitten joku puoli litraa vettä varmaan aamupalalla ja kahvia en ole oppinut juomaan, mutta näitä kyllä menee. Mä syön päivässä joku 5000 kaloria, ehkä vähän vajaa tällä hetkellä, kun 4800-4900, kun mä käyn niin paljon sporttaamassa, niin tei lihakset surkasta. Mullahan on käynyt siitä hyvät säkää, ettei mitään sen ihmeempaa terveyden puolesta tapahtunut. Mutta tossa 1,5 vuotta sitten mulla meni välilevypullistuma, tai siis tuli, joka aika nopeasti sitten korjautui, mutta sen jälkeen tässä nyt on yli vuoden kestänyt semmoset hermokivut, jolle ei käytännössä voi tehdä mitään. Et on parempia päiviä, on huonompia päiviä. Esimerkiksi tänään aamulla taas oli semmonen, että kun heräs, niin tiesi, että okei, että tästä tulee vähän vaikeampaa. Se siis on sillä tavalla, että tietyissä asennoissa mulla säteilee täältä pakarasta ihan tonne niin kuin jalkapöydän päätyy asti semmonen yhtäjaksoinen kipu. Ja sitä kipu on käytännössä koko aika, kun ei tee mitään. Et sen takia mä käyn aika paljon sitten urheilee joka päivä ja semmonen varmaan 2,5-3 tuntia. Ja tykkää olla koko aika liikkeessä, koska se on se, joka auttaa. Kyllä mä alkuun sain tosi vahvojakin kipulääkkeet, mutta mä huomasin se, että jos siihen leikkiin lähtee, niin sit sitä on aika vaikea päästä myös pois. Et sanoin niille ei ja oon huomannut, että kyllä toi urheilu on se, joka mulla ainakin toimii parhaiten. Eli puntille. Jeesus taas, mikä keli. Voi moro! Kyllä kelpaa. Yksi vinkki muuten, jos olet Keski-Eurooppaan lähdössä ja haluat vuokrata auton, niin älkää ottako manuaalia. Täällä on niin pieniä pikkuteitä tuossa kylässä ja sit koko aika mennään ylös alas. Niin siellä meni taas 2,5 tuntia kynsällä ja nyt himaa syömään ja sit lähdetään laskemaan. Siis täällä oli taas melkoinen situationi päällä, että piti olla listalla nimi ja ei ollut. Sit yritettiin saada sitä sinne. Niin ei löydy yhteistä kieltä, mutta sitten romanian coachi osasi puhua vähän saksaa, niin nyt on nimi listalla. Nyt ei tarvi kuin suorittaa. Pistää vähän naurattaa. Always something. Always something, yeah. Tervetuloa seuraamaan meidän matkaa. Lähtö on tosto. Sitten tää tekee tämmösen kurvin, niin ei ole ihan hirveästi tässä kohtaa vielä vauhtia. Uhu. Eka tulikaste yksin ajajana. 0 hittiä. Meni aika hyvin. Muutamassa kurvissa pikkasen lähti liirtoon, joka vei aikaa ja vauhtia pois. Pitää kuunnella tuota seppää. Se äsken vähän suuttu, kun mä olin mukaan myöhässä. Mutta mä oon ihan paskana, kun toi auto, joka kuljettaa meitä ylös tätä mäkeä, niin oli kerinyt lähteen ennen kuin mä tulin, kun mä olin vika. Niin mä jouduin heittämään tuon vaan tuohon olalle ja juokseen näillä kengillä, jotka ei maailman parhaat. Nyt mä oon rakastunut korealaisiin. Siis no Etelä-Korean tyypit, ne on niin iloisia koko ajan, vaikka ne menee ihan päin seiniä tuolla. Ja vähän samankaltaista profiilia kuin mulla. Niin ne jaksaa hymyillä ja sit noi coachit, jotka on ulkomaalta sitten lähtenyt heitä coachaan, niin ne niinku mullekin kertoo kaikkea. Kun ei meillä ole täällä ketään coachia, niin toi on jotenkin tosi siistiä, että ne auttaa. Ja kaikki tämmöiset pienemmät maat pitää yhtä. Ois vähän oppimista niillä isoillakin pampuilla. Toinen lasku. Meni paremmin. Siellä ihan lopussa päästän ehkä pikkasen liian ylös, mut niin mä tipun sieltä vähän alas, se vielä
vauhtia pois. Muuten hyvä, mut se mitä mä sain info on se, että mun pitäis pitää enemmän tälleen ballerinamaisesti näitä jalkoja. Sanotaanko näin, että nyt tulee Saarisen pojalle saliohjelmaan myös vähän tätä treeniä. Voisiko kertoa, että onko joku vähän addikti? Nää on kuulemme hyviä. Okei. Okay. Tristan Acree. Tällaiset. Blop. Not all for me. Nimster flop. Kaikki menee tänä illalla. Tämmöisellä autolla täällä mennään. Ei ollut kyllä nyt smoothein aamun aloitus, mutta ainakin herää tässä. Vielä on yksi lasku ja koitetaan saada siitä tehdä. Aamun ensimmäinen oli hyvä. Toinen oli ihan katastrofaalisen paska, mutta eikö se näin mene, että kolmas on sitten hyvä taas? Mä vähän oon huomannut, että Tristania harmittaa, ettei se pääse laskeen, niin mä ajattelin, että tästä voitaisiin reenien jälkeen lähteä sitten vähän syömään pizzaa. Se on pizzapoikia ja missä se onkaan kaikista parhaat pizzat? Eiköhän me tästä suunnata Italiaan. Siis toi vika oli taas niin kuin tosi hyvä. Et tossa tuli muutaman maan coachit sanoa, että the lines was perfect and position also. Eli ilmeisesti meni aika hyvin. Mä veikkaan, että toi vaikuttaa jonkin verta, kun on toi GoPro tossa jaloissa, niin se ei... Mulla menee liikaa fokusta siihen, niin jätetään se ensi kerralla rannalle ja keskitytään vaan ajan. Ja niin kuin mä sanoin, tultiin pizzalle Italiaan. Otan onko vertti. Tule päälle. Mitä p***aa? One shot. Ei p***a. Nope, nosta. Okei, nope. 8, 5, 6. Minä. Ai! Mitä p***a heitit sen? Ei se mitään korttikantoja. Siis ensinnäkin A, mitä p*** siinä kävi, kun mulla oli six shooter kädessä ja mörtin ampua sitä liikkeestä, niin eihän mä osunut yhtään. Come on, Fruka, ota se. Hei, thank you, sir. Wait. Hyvää huomenta ja perjantaita. Mä kuulin tossa äsken ihan sairaan jutun, josta puhutaan myöhemmin lisää, mutta nyt pitää keskittyä. Mä lasken tänään korkeammalta ja kovempaa kuin koskaan, niin full focus siihen, mutta laskujen jälkeen mennään yhteen uutiseen, joka tuossa äsken selvisi. No, sanotaanko näin, että melkoinen pommi. Enpä muista, koska olisi ollut jostain itse tekemästä asiasta näin onnellinen, mutta come on! Mä siis lähdin ekaa kertaa siltä korkeudelta, mistä lähdetään olympialaisissakin. Ja mun kädet tärisee, mun äänikin varmaan tärisee. Mä pelotti ihan helvetisti. Ja yksi isommista syistä on se, että kaikki, kirjaimellisesti kaikki, ketkä tätä lajia on harrastanut, ketkä on huipulla, niin ne reenaa vuosia aina samalla tasolla, ennen kuin ne nousee ylemmäs ja ylemmäs. Mutta kun meillä ei ole vuosia aikaa, niin sit pitää tehdä tämmösiä nopeampia ratkaisuja. Ja ei ollut nopein, mutta siis oli ehjä, pääsin maaliin asti, ei tullut isompia hittejä seinästä, niin ai että tuntuu hyvältä, jotenkin voittaa ne omat pelot ja tajuta, että kyllä mäkin tähän pystyn. Sit vaan hioon niitä linjoja ja hakee lisää vauhtia ja kohti kisoja! Come on! Täällä toisella laskulla lähti 2 sekkaa ajasta pois. Eli nyt alkaa löytyä linjat, mut se mitä tossa Tristan sanoi, kun se on nyt coachannut mua, niin toi vauhti alkaa yltyä sen verta kovaksi jo, tai sen verta kovaksi, mutta kovemmaksi mitä se on aikaisemmin ollut, niin jossakin kohtaa mun nousee pikkasen liikaa niska pystyyn ja jalat vähän niin kuin tippuu alas, niin se painopiste menee väärään suuntaan, että sen takia sieltä tulee muutamia semmosia slaidauksia sivulta sivulle, jotka syö sitä aikaa,
ja se on myös vaikeampi silloin kontrolloida. Niin pitää nyt vaan luottaa itteensä, pitää luottaa siihen, että pitää itteensä suorana, mutta kuitenkin rentona. Mutta mä vannon, että mä tiedän nämä asiat, mutta heti kun tonne menee, niin jotenkin toimii vaan silleen niin kuin luonnostaan. Mutta pitää nyt saada tonne takaraivoon ja selkärankaan. Mutta muuten iso peukku tähän mennessä päiväsessä. Ui. Mikä jäi? Reikä. Miksi pitää alkaa leijuun ennen kuin on kaikki laskut tehty? No joo, mut kyllä sitäkin jotain opittiin. Ja se oppi, mitä sitä ei perille, niin noin korkealta ja kovaa nyt kun tullaan, niin sattuu sit muuten 3 kertaa enemmän osuus seiniin, niin toivottavasti huomenna ei lisää. Voidaan mennä nyt siihen, mistä piti puhua jo aamulla. Mä en halunnut vaan jotenkin käydä sitä siinä kohtaa läpi ennen kuin hypätään reeneihin, koska siis että ottaa päähän. Täällä on tosi pienet piirit ja kautta rantoin kuultiin, että tämä meidän kelkka, joka me silloin tilattiin, jonka Phil sitten osti, lupas antaa meille, ei antanutkaan, niin se on tällä hetkellä Latviassa palasina. Sitä ei kukaan käytä, sitä ei tule kukaan käyttämään, mutta meille vaan ei anneta sitä. Ja me kuultiin, että tämä oli punishment, eli tämmöinen rangaistus, koska Suomella ei ole ollut junioritoimintaa, jota ne haluaisi, niin tuntuu jotenkin tosi tosi absurdilta olla tällä hetkellä semmoinen sijaiskärsijä. Ei se auta. Noi on asioita, mille me ei voida tehdä tällä hetkellä mitään. Me tarvitaan jostain kelkka. Mä en tiedä, mistä me se saadaan. Se on semmoinen asia, joka olisi pitänyt olla jo ennen kautta hyvissä ajoin valmis. Siinä se pitikin olla, mutta nyt sitten on tilanne tää, että toinen leiri on, missä me ei päästä laskemaan tuplalla, vaan joudutaan vetämään sinkkuna, mutta nyt toivotaan, että me saadaan seuraavalle leirille joku. Mut joo, nosti taas melkoiset akret pintaan tääkin juttu, niin pakko mennä vielä käymään salilla, että pystyy nukkuun sitten, mutta tämmöstä. Tosin kautta kuitenkin. Tänään päästiin aloittaa niin korkealta, että mä en ajatellut, että mä pääsen tän leirin aikana jo tonne levelle, niin jotain hyvää tässäkin. Nyt käydään vähän heittelee rautaa. Siis ihan älytön määrä tullut kaikkea kysymyksiä liittyen lajiin. Minkälainen on harjoittelu lajia ajatellen, että pitääkö olla niskakunnossa, pitääkö olla korekunnossa. Niin joo, kyllä, teen myös niskaharjoitteita ja vatsalihakset isossa osassa, mutta kaikista tärkeintä on kuitenkin pitää huoli siitä, että koko kroppa on iskun kestävä. Mä treenaan tämmöisellä AitoFit-sovelluksella. Tässä on mun tämän päivän treeni ja tässä on esimerkiksi mun eilinen. Ja niin kuin näkyy, niin mulla on sarjamäärät aika korkeat, mutta kun mä haen semmoista iskun kestävää kroppaa, joka jaksaa painaa ja suorittaa, niin sit sitä volyymiä pitää myös olla, että se tässä sovelluksessa on kyllä hyvä, että ei tarvitse kuin itse tulla paikan päälle nostelemaan painoja, että kaikki ajatustyö tehdään. Vähän niin kuin semmoinen koutsi taskussa tekee mulle just mua varten semmoisen ohjelman, ja jos sä itse lataat to, niin se tulee olemaan ihan erilainen myös sun kohdalla, ettei tarvitse pelästyä siitä. Niin kuin mä oon sanonut, että mun treenit kestää 2-2.5 tuntia, niin ei kestä kaikki. Kyllä siellä on ihan 1.5 tunnin harjoitteista lähtien. Tämmöstä mulla. Nyt me jatkaa podaamista. Mä sanon. Hukku toinen tämmönen ja nyt mä oon pyörinyt tässä 15 minuuttia ettäessä. Kato, näkyykö? Siellä se on. Mites ton kusiaisen saa tuota pois? Näin. Tässä sitä aerobista treeniä. Perus mitä mä syön. 5 desi riisiä, 150 grammaa kanaa, tomsuu, kurkkuu päälle, 1/2 avokaado, siihen sitten vähän pähkinöitä, pari palaa leipää, härpäkkeet päälle. Ei tää nyt niin kaunis on, mutta täyttää hyvin. Jäi Maro iltapelit siihen, kun ei oikein nettipelit. Mut onneksi on poissit ja näytönjako. Pystyy spektaamaan, mutta pikkasen laki kyllä. Pari juttua, mistä tälleen viime vuosina on saanut aika paljon kiksejä, niin autolla ajaminen ulkomailla ja ulkomailla saliturismi. Jotenkin mä oon normaalisti niin löysä, että mä jaksan aamuisin lähteä salille, mutta tälleen se onnistuu niin kuin seuraavan 15 sekunnin aikana näette. Euro
kropalle kyllä, saliturismille kyllä. Ainut miinuspuoli on se, että kun on tottunut johonkin tiettyihin laitteisiin omalla kotisalilla, niin sit pitää vähän arpoa, että mitä sinne oikein laittaa sitä rautaa, mut aika pikkujuttuja. Nyt mä meen herättämään Tristania ja sit me lähdetään mäkeen. Näitä maisemia on kyllä tullut ihan liian vähän kuvattu. On tää kyllä. Tästä voisi ottaa screenshoti. Painaa taustakuvaksi. Mä valehtelisin, jos väittäisin, että mä jotenkin nauttisin näistä hetkistä ennen kuin tää sessio alkaa. Siis ei ole varmaan ollut yhtään sellaista harjoitusta, etten kun mä olis miettinyt mielessäni ennen sitä, että kumpa nää nyt jollain ilmeellä peruttaisi. Mut sit ensimmäisen laskun jälkeen sitä haluaa ottaa toisen ja antakaa mulle kolmas. Ja neljättä enää ei saakaan, mutta koitetaan saada ehjät laskut. Tänään mä en päivittele laskujen välissä, ettei käy yhtä karmaisesti kuin eilen, niin palataan kohta. Toi olikin hyvä taktiikka, ettei kommentoi laskujen välissä. Eipä oikeastaan tullut seinäosumia. Toki vauhtia saa olla enemmän, mutta kyllä mä annan tälle sessarille 9+. Oho, pitää olla nyt tyytyväinen, kun siihen on mahdollisuus. Kohta mennään tarkemmin kaikkiin kysymyksiin, mutta yksi kysymys, mitä on paljon heiteltu, on se, että kuinka paljon on vauhtia. Riippuu ihan täysin siitä, mistä lähtee. 90-100 välissä. Ja nyt on ollut täältä korkeammalta vähän yli 100. Ja sitten paljon on kysytty sitä, että kuinka paljon ne ajat vaihtelee. Tai siis silleen, että kuinka paljon mä oon huonompi kuin esimerkiksi joku muun maan tyypit. Niin kun mä lähdin alempaa, niin se on vähän vaikea noiden aikuisten kanssa silleen vertailla, kun ne lähtee ylempään ja on enemmän vauhtia. Mutta ne junnut, ketkä on lähtenyt samasta, niin kyllä mä oon niitä pistänyt päin. Toisaalta pitääkin, että vaikka niillä on paremmat linjat ja parempi asento, niin mulla on kuitenkin sit painoa, joka on ylivoimaa tässä lajissa. Mut nyt kun mä oon tosta samalta viivalta lähtenyt noiden munikästen kanssa, niin no nyt mä olin vähän nopeampi kuin ukrainalaiset ja sit vähän hitaampi kuin slovakialaiset. Että toki tässä lajissa, jos jäät 2 sekuntia, niin se on aika paljon. Mut mä koen se, että se on vähän, koska mulla on niin paljon vielä tekemistä. Kaikki lähdöt ja kaikki, niin nyt himaa ja sit napataan vähän enemmän kysymyksiä. No niin, rakkaat tai rakas, riippuen katsotko yksin vai kaksin, on aika kysymysten. Mä olen nyt YouTubessa. Mä voisin tehdä jonkun semmoisen ihan kyselyjutunkin, tai sitten sä voit kommentoida tohon videon alle, että mitä sä haluat tietää, niin seuraavalla videolla sitten vastaan. Mutta kannattaa tuossa olla hammassuojat, jos kolahtaa, kysyy Joni. Hampaat voi olla entiset. Kyllä. Mulle tehdään parasta aikaa hammasmuotteja. Toi on vähän huono juttu, että niitä ei ole vielä suussa, mutta on tulossa. Miten noin kääpiölaji voi tehdä noin paljon työtä sen eteen, että se ei laajene? Täysin totta. Tää leiri on taas osoittanut aika paljon, jos kelailee taaksepäin. Ja kiva nähdä tää video sitten myöhemmin. Tää tulee ulos, niin minkälaista paskaista olikat toi alkuleiri. Eikö sulla voi jarruttaa? No siis, joo ja ei. Ei oikeastaan. Tuossa alkumatkassa pystyy vähän jarruttaan sillä tavalla, että laittaa jalat maahan, mutta muuten sit ei. Toki ihan lopussa, kun yleensä maalin jälkeen mitä jossain kohtaa jarruttaa, niin otetaan suksista kiinni ja vedetään ylöspäin, niin sillä tavalla. Siinä on tullut paljon kysymyksiä siitä, että miten toto pystyy ohjaa, niin oikeastaan tällä tavalla, että jalalla, niin kuin näin, ohjataan. Esimerkiksi jos mä oon kurvissa, niin steering on sitä, että mä lasken korkeutta, ja holding on sitä, että mä saan pidettyä tällä. Jos kuvitellaan, että tää kääntyy vaikka tuonne vasemmalle, niin mä nyt pidän tätä kelkkaa sillä tavalla, että mä nostan tätä. Ja sitten kropalla pyritään meneen sen kurvin mukaan rennosti, mutta sitten kuitenkin sillä tavalla, että saadaan pidettyä niin kuin tiukkana pakettia. On se kumma, kun lajiliitto vie treenit ja kamppeet. Sanon muuta. Toivottavasti siihen saadaan vähän järjestystä. Kautta rantoon kuulin myös sitäkin, että vähän oli ehkä liiton isot herrat murahdellut, kun oli vähän liian suoraan tullut kerrottua asioita. Mutta toisaalta sitä ei ainakaan multa voida viedä pois, ettei voi asioista suoraan sanoa. Siinä ne taisi olla. Ensi kerralla meidän on pakko päästä jo Tristaninkaan mäkeen. Se on pommi varma juttu. Sitten mulla on kysymys vielä itselleni. Että minkä takia mä pakkaan niin paljon mukaan, kun mä oon oikeesti kaikki leirit aina tässä asussa. Tää on niin mukava. Hikipuku pesti. Ja toinen kysymys, mitä on kysytty varsinkin mun lähipiiriltä, että miten mä pystyn tulemaan toimeen ihmisen kanssa, kenen mukaan mä puhun vaan englantia, niin mä en todellakaan tiedä, koska mä oon luullut, että mä oon tosi huono puhua enkkuu, mutta musta tuntuu, että se johtuu vaan siitä, että
mulla on vähän niin kuin aina sanottu, että tosi huonosti jotenkin tulee lausuttua. Ja sit mä en oo ehkä uskaltanut myöskään puhua sen takia, mutta nyt sitten kun nämä englanninkieliset, kenen kanssa mä oon ollut jutulla, niin on sanonut silleen, että mitä että sä puhut tosi hyvin. Niin sit mä oon uskaltanut. Ja vaikka se nyt on vähän ralliin, niin me pärjätään tosi hyvin. Ja ollaan alettu heittää jo läppääkin, niin eiköhän tästä ihan hyvät. Mut nyt pitää pakata, koska huomenna me sitten lähdetään heti aamurunien jälkeen. Pleikkarinkin otin mukaan, mutta semi turhaa kyllä, oli niin huono netti. Pitää ottaa ensi leirille vähän parempi nettimessi. Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over. All that I know is they'll get older, older. So let us dance this night away. Pikkasen nippas tosta tää nauha. Mutkassa vähän kiristyy. Vieläkö on semmosia tuubihuiveja, joilla saa fritsut piilaa? Mustelmia ja pikkunarmoja ei pysty laskemaan loukkaantumiseksi, mutta jos aletaan puhua loukkaantumisista, niin musta tuntuu, että ihmiset loukkaantuu täällä enemmän radan ulkopuolella kuin radalla, kun kattoo näit, millä kävellään. Tän viikon aikana täällä on tapahtunut yksi semmonen vähän isompi loukkaantuminen. Ja sekin oli ton lähettäjän vika, kun se laittoi vahingossa kaksi tyyppiä samaan aikaan radalle, niin sit yhtä argentinalaista kiilattiin ja sitä tyyliin murtui jalka. Ja sekin oli aika paha. Mut joo. Viimeinen lasku on vielä edessä ja sitten sen jälkeen tää viikko ja täällä eri on ohi. Ja pakko sanoa, että voi isäkissa, että jos olisi aloittanut pikkasen aikaisemmin tämän lajin, niin missä sitä jo olisi? Koska siis tääkin viikko, vaikka tää alkoi ihan katastrofaalisesti, niin sit loppujen lopuksi tästä on saatu niin paljon irti ja ollaan päästy niin paljon eteenpäin, niin kyllä vähän tässä harmittaa, että on antanut niin monta vuotta ja niin monta tuhatta laskua porukalle eteen, mutta ei auta itkumarkkinoilla, tästä vaan eteenpäin ja klosataan tää vika. Mä en sano noista kahdesta aikaisemmasta laskusta mitään, ettei käy pahasti tässä vikassa, mut nyt vaan hengitä rauhassa, Janne, muista pitää asento, sit kaikki menee hyvin. Viimeinen lasku, paras kaikista. Come on! Hyvällä mielellä pystyy lopettaa tän reissun ja suunnata kohti Latviaa. Nyt me vaan palautetaan meidän kelkka vielä romanialaisille. Kiitos lainasta, tai siis mun kelkka. Mut hyvä fiilis jäi. We are leaving. Hello Innsbruck. It was my pleasure. See you in next year, I think. At least at the Olympic Games. Tässä mun terveiset Suomen hallitukselle, että koittakaa nyt saada Suomessakin tällaiset moottoritiet, ettei tarvitse katsella paljon siellä mittarissa on. Nytkin 200 pystyy ajaa, koska se on laillista eikä tarvitse katsoa koko ajan sivupeileistä, että onko täällä poliisia vai kun ei. Kaikki nauttii. Ei ole ruuhki. Mä oon niin töitä. Heti kun mä pääsen Suomeen, niin kerken nukkuu pari tuntia ja sit sen jälkeen alkaa radiolähetys. Mutta siis, mitenköhän tän yhteenvedon nyt tekis täydellisestä farssista sit kuitenkin tärkeisiin laskuihin? Joo. Onni onnettomuudessa oli se, että löytyi toi sinkkukelkka, millä pystyi laskeen. Onneksi oli Tristan mukana, plus sitten saatiin muilta mailta valmennusapua myös. Niin nyt pikkuhiljaa alkaa tuleen yhdemmäksi ja sinut toi jään kanssa ja oppii vähän, että minkälainen asento ja mitä pitää tehdä eri lailla, että pääsee mutkasta ulos paremmin ja tälleen. Näytti siltä, että tulee täys pannukakku, mutta sitten loppujen lopuksi tosi tärkeä. Jopa voisi sanoa, että ehkä jopa tärkeämpi kuin se, että oltaisiin päästy askeen kaksi. Joka tapauksessa. Toivottavasti Latviassa sitten päästään laskemaan. Samat sävelet, mitä aikaisemminkin. Et toivottavasti saadaan tuplakelkka, toivottavasti saadaan se meidän oma kelkka. Katsotaan, jos vielä pystyttäisiin jollakin tavalla kalastelemaan se filintä. En tiedä, millä tavalla. Ehkä tähän on hyvä lopettaa tää V-logi. Me ollaan Münchenin kentällä ja tässä hetken aikaa vielä joutuu vielä odottamaan. Niin mä mietin, mihin sanoihin mä lopetan. Että mä tiedän, että pitäisi pyytää porukkaa seuraille ja tykkään, mutta teet miten teet. Mut kunhan tiedät, että seuraamalla pääset olemaan mukana kohti olympialaisia. Joulukuussa nähdään seuraavan kerran. Latviasta käsi. Se on moro.